Moi. Onks se Roosa? Moi. Joo, on. Ja tässä on mun tyttöystävä. Hei synttärisankari! Sun muijas on täällä! Tulkaa vaan. Ihanaa kun pääsit tulee. Kiitti kun sä pyysit. Hei, nyt me kaksi lähdetään keittiöön hakemaan sulle booliin. Tulkaa tekin. Siitä neidille. Kiitos. Hei, mä unohdin kokonaan esitellä teidät. Tässä on mun tyttöystävä, Rosa. Ja tässä on mun lapsuuden kaveri Lauri. Hauska juttu, että meillä on tälleen yhteisiä tuttuja. Niin onkin. Mut me mennään varmaan Rosan kanssa kattoo vähän paikkoja, niin nähdään, Lauri. Nähdään. Mitä vittua äijä? Mitä? Älä esitä, se on Saanan tyttöystävä. Se vaan hengas munkaan. Ja muutenkin, mitä sä nyt otat tässä jonkun vitun Saanan puoleen? Rose before hose. Saana on mun paras ystävä. Ja susta oli kans tulos semmonen. No, Tiedätkö mikä meissä kahdessa on sama? Mussa ja sussa. Se, että me ei oteta elämää liian tosissaan. Nyt tajuu, että me ei ollakaan yhtään samanlaisia. Halusin nähdä vielä kerran, kun sä hymyilet. En nähnyt muita pakoskipa kaikki ihmiset. Ai kun nähdään miettii, että onks se kerta viimeinen. Jos on kyse susta, niin en oo ikinä kiireinen. Vaikutusta on kaikki syy, mitä sä teet. Usko mua, onks sä vielä herran, kun mä meen, koska en voi verran sua. Ei tästä jää mitään käteen. Ja se on mitä tärkein.